Let's go, boys. Go A, maybe. Yeah. He's gooshed in quad. Woo! Good shit. Gucci. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Ah, shit. Shitty shit. Might have volatile. Go out. Volatile, yeah? Smoke city? I don't have a smoke, sir. I mean, neither. God has one. Oh, that game is one more. One city, a city, dinked. Nice. Careful, man, Kiriot. Omalla sniperi olo, kun saa haastaa. Tuli sun... Onko se vittu last ding? Mitä? Just a second. Come on, boy. Hey, vittu. What the holy pass? How long was that? Juosta tolle? En mä tiedä. Sulla voi joku vittu juoksukoo. Ja, tiedätkö sä paljon sellainen HP, kun sä juoksit sen ESO taas sun kolmen rihen ES? Varmaan nolla. 7 HP. 7 HP ei ole, tärisee sen kaikkien kesken. Haive, tai siis se Hevenissä oli äsken. Se... Tiedä, mitä se teki. Näytti vähän menemään alas, mutta who knows. Low. Low HP, low. Nice. Still on him. No, I attacked him. He's on 30. 70. Miss. Ah, heaven, this is over here. Crash mid. Okay, niin tosi. Yks vaarukasta kommenttia. Ei se ihan onnistu. Tajus se sentään pahoa. Hyi vittu, tuli oikein nenään tuo no. I can push you. Okay. Yeah, wait. No, what the fuck? There's one. What the fuck? No.
Fuck. 14 HP. It's car, it's car. Affirmative. No. Hey, Watch out, sneaky. Yeah, it's his... It's car, it's two car. Play safely, guys. Time. Hey! Nice try. Hey, it looks good. Nice. What the fuck? Very low, guys. One guy, 10 HP. Maybe more. Tää on aina kyllä kujaku. Watch main, please, blue. Vasemmalla oli yksi lähellä, eka lukki. Good job. Hei, mä trippaan. Näin sun mihinkään. 100 HP. Side, B side. Nice. Terrorists win. He's dead. Tuli semmonen valo kyllä omaa naamaa, että maidot vaan jatkuu. I got him blind. Nice. Tuplaa omaa valo, kun yritit puskea äly. Se on aika semmoista hyvän tutusta elämää. Good job, guys, nice. Now this boy take off and staying on the spawn with bomb. Oh, never mind. There's another one. Last was mid. Maybe he's pushing from behind, I don't know. Hyvin tulee omat väliin siis. Aidolipi! Joo. Mä annetin silleen oma.
Se olisi joku kerran päähän. No one here. I'm rotating. Why is there no one A side? Hän halusi kalliimman aseen halvempaa aseeseen vaihtaa koska. Nice guys, what the fuck? Nice guys, what the fuck? Taas joku A juttu. Ja noin siinä asti. Highway. Yksi on highway ainakin. What the fuck, 10 HP on the shot. Short, fucking short. Okay, bu. Hulluuden highwaylla yks... Tai varmaan saiti. Vent, vent. Purple, vent. Yeah, here. Laying down smoke. Miks koko tiimi tulee nyt sinne? Tii siis... Raihinet, jos tuulta vee saiti. It's B, it's B. It's B, what the fuck? Okei. Okay. Ryan tietä. 10 HP one. Kuja kingi vähiten kujalla. What the fuck? Last vent. Vent. Okei, okay, no näköjään. Näköjään. What the fuck? Nyt päästään irti ja piikki.